se tulee meidän kaistalle. Ja me oltiin jo niin sen autoletkan. Tämä päivä taitaa olla ensimmäinen päivä pitkään aikaan, kun ei ole tullut vettä taivaalta. Nyt on kyllä ollut aivan käsittämätön kesä noiden säiden suhteen. Viime viikollakin taisi sataa joka päivä jonkun verran ainakin. Välillä tuli aivan kaatamalla. Ei edes noi sadevesiviemärit vetäneet. Tuntuu, että ihan kuin olisi rakeita satanut, mutta eikö se olikin vaan vettä niin kovalla voimalla, että Viikonloppuna oli Weekend-festivaalit ja poika oli jo 3. kertaa ja sitten kummityttö oli kaverinsa kanssa jo 2. kertaa, niin haettiin niitä sieltä sitten perjantaina ja lauantaina festareilta ja tuli laitettua niin myöhään nukkumaan sitten molempina öinä, että tuntui, että ei sunnuntai-iltana enää saa oikein unen päästä kiinni eikä pääse kunnolla nukkumaan, niin olikin sitten maanantai aika väsynyt olo. Nyt on tiistai ja nyt sai viime yön nukuttua ja huomattavasti paremmin. Luettiin Facebookista, että Weekendeillä oli aivan hirvittävät jonot ja ihmiset 3 tuntia jonotti siellä. Mutta onneksi sitten nämä meidän nuoret, niiden ei tarvinnut kauhean pitkään siellä jonottaa. Mut siellä oli perjantaina satanut koko päivän vettä. Siellä oli ihan järkyttävät lammikot ja ne joutui niitä sieltä tyhjentämään sieltä alueelta. Ja arvatkaa vaan, oliko kengät märkänä perjantai-iltana, kun ne sieltä tuli kotiin. Hiusten kuivaajilla piti kuivata, että saivat kengät jalkaan seuraavalle päivälle. Meilläkin oli kummityttö kaverinsa kanssa tullut, niin heilläkään ei ollut muita varakenkiä. Eikä sinne olisi oikeastaan kannattanut mitään toisia kenkiä lähteä pilaamaan, koska ne oli kyllä sen näköiset ne kengät, että tuleeko niistä enää yhtään kalua sen jälkeen. Sitten tietysti turvajärjestelyt oli varmaan kovemmat kuin koskaan. Niin laukkujen tarkistamiseen meni aikaa. Siellä oli aika vihaisia asiakkaita sen jonotuksen takia. Ja minusta on aika jännä, että jos ensimmäinen esiintyjä alkaa soittamaan kello 14, niin portit aukeaa vasta kello 14. Et miksei sinne sitten pääsisi jo vaikka tuntia aikaisemmin jonottaa sisälle. Ja huomasi, että turvajärjestelyt oli kyllä tosi hyvät, että oli paljon poliiseja ja järjestysmiehiä ja siellä oli 6 ratsupoliisiakin, jotka kulkivat 3 ryhmissä. Mutta nyt kiinnitettiin huomiota siihen, että ihan kuin ei olisi ollut niin paljon porukkaa kuin mitä viime ja toissa vuonna oli ollut. Että viime vuonnakin jouduttiin jonottamaan varmaan 20 minuuttia, puolikin tuntia ennen kuin päästiin sieltä parkkipaikka-alueelta pois. Niin nyt oli ihan hyvin tilaa siellä eikä ollut mitään ongelmaa. En tiedä, oliko ihmiset sitten siirtynyt monenkin eri paikkaan hakemaan sieltä ihmisiä vai mistä se johtui, mutta olisi muuten mielenkiintoista nähdä, että kuinka paljon lippuja sinne oli tänä vuonna myyty. Istutin muistaakseni 9 vuotta sitten tähän terassin reunaan tämmöistä tuijaa. Nämä oli tosi pieniä, olisiko ollut semmoisia 50-senttisiä ja nyt ne on kasvaneet aivan hirveän pitkäksi. Ne saisi oikeastaan katkaista tuolta latvasta, kun ei niiden tarvitse pituutta enää kasvaa yhtään. Istutin tuonne juurelle ansikkaa. Siihen taisi muistaakseni tulla keltaiset kukat, mutta eipä ne juuri tuolta enää näy mihinkään, kun nuo on vallanneet nuo tuijat niin paljon. Sain muuten muutama päivä sitten kuulla, että meidän toi 5 kuoron puffo pitää nyt syksyn taukoa. Nimittäin meidän se kuoron johtaja kruunattiin tango-kuninkaaksi ja sillä on niin paljon keikkoja nyt loppuvuonna, että ihan ymmärrettävistä syistä ei ehdi sitten pitämään kuoroa. Vuodenvaihteen jälkeen kuulemma jatketaan taas ja sain vähän rivien välistä lukea, että mahdollisesti olisi jotain mielenkiintoista keväällä sitten. Eihän sitä tiedä, jos me päästäisiin vaikka sinne tangomarkkinoille laulamaan, niin kuin se vähän haaveili. Saas nähdä. Nyt ajattelin lähteä katselemaan itselleni, löytyisikö mitään kivaa vaatetta, kun viikonloppuna on Tubekon. Tekisi sinne mieli ostaa jotakin uutta. Mulla en ole pitkään aikaa ostanut mitään kivoja vaatteita itselleni, niin jos löytyisi jotain kivaa. Kävin tuossa maanantaina villassakin katsomassa ja sovittamassa monia farkkuja, mutta ei oikein ollut semmosia kivoja istuvia farkkuja. Kävin New Yorkerissa ja löysin sieltä pari 5 paitaa. Ostin ne. Eipä sieltä muuta löytynyt.
No nyt vaikuttaa vähän siltä, että joudun lähteä vanhoissa vaatteissa sinne Tubeconiin, mutta eiköhän sitä jotakin keksi. Mutta näytän mitä ostin sieltä New Yorkerista ja unohdin mainita yhden mekon, minkä ostin. En ole kyllä vielä ihan varma, että pidänkö se vai palautanko. Täytyy vähän miettiä. Kävin hakemassa toisen samanlaisen tämmöisen teepaidan, paitsi sinisenä. Mulla on tämmönen musta jo aikaisemmin ja minusta tämä oli tosi kiva. Tämä maksoi 4,95 ja toinen paita on tämän värinen. Tässä on myöskin samalla tavalla nuo olkapäät jää näkyville. Tämä oli kans 4,95. Ja sitten ostin Sinatricotista yhden tämmösen mekon, jota nyt en ole ihan varma, että palautanko vai en. Ei ole mikään pitkä mekko, mutta tämä nyt ei ole kauhan kesäinen, kun tässä on tämmöiset pitkät hihat. Mutta ehkä jossain pikkujouluissa voisi ajatella mahdollisesti. En tiedä. Tilasin Kiinan kaupasta tämmöisen popfilterin ja nyt se tuli postissa. Maksokohan tää 5? Muistatte varmaan sen minun aikaisemmin sukkahousuista väsäämäni popfilterin, niin katsotaan, onko tää minkälainen. Tämmönen periaatteessa. Tää on ihan tavallista sukkahousumatskua. Tämän näköinen tämä paita on päällä. Tämä on niin ohut, niin mulla on täällä valkoinen toppi alla. Mutta ihan kiva 5 paidaksi. Olipa muuten aikamoinen läheltä piti tilanne, kun ajeltiin sinne Hyvinkään villaan miehen kanssa. Meitä vastaan tuli semmonen 5 auton autoletka. Ja yhtäkkiä sen autoletkan perästä lähtee ohittamaan semmonen pieni vihreä vanhanmallinen Nissan Micra. Ja se tulee meidän kaistalle. Ja me oltiin jo niin kuin sen autoletkan, olisiko me jo se ensimmäinen auto ohitettu. Ja yhtäkkiä sitten vaan otettiin niin kuin meidän penkan puolelle auto. Ja muutkin sieltä toiselta puolelta jo väisti sinne penkan puolelle. Niin onneksi se sitten veti itsensä takas omalle kaistalleen. Se oli kyllä aika hurja tilanne. Ja näytti siltä, että ihan kuin sillä olisi ollut minkäänlaista kontrollia sillä kuskilla. Että semmoinen nuori lippispäinen kuski siinä istui. Ja sanonkin sen tilanteen jälkeen miehelle, että tuommoisella ajotyylillä he kauaa hengissä pysy. No, sitten tultiin Hyvinkäältä takas kotiin, niin poika kertoi, että hän näki ojan pohjalla semmoisen pienen vihreän auton, joka oli aivan läjässä. Eli se sama auto oli ihan joitain minuutteja myöhemmin ajanut ojan rumpuun, kierähtänyt siitä katon kautta ympäri toiselle puolen tietä. Se oli aivan läjässä se auto ja ambulanssi oli vienyt sen kuljettajan siitä Hyvinkään sairaalaan. Aika hurjaa.